työmiehet. Sain tuossa yhdeltä kahtiolta vinkin, jotta nyt olisi taas halpoja moottorisahoja tuolla yhdessä nettikaupassa. Että olisi niin kuin hetkinen, alta 35 euroa 120 kuutioinen saha, kohan siinä oli. Ja alta 35 euroa sahaa plus ylimääräinen ketju. Eikä vissiin postikulujakkaat tule. Katsottahan tuota, minkälaisia vehkeitä ne on. Eli kirjoitetaan Googlen Liva Helsinki. Noin. Sitten mennään tuonne kauppaan. Hetkinen, tuolta Seartsin moottorisaha, noin. Ja sieltähän löytyy kaksi moottorisahho. Tämmönen McCullokki ja sitten jumalattoman iso stiili alennusmyynnissä. Infinity ja TM tehokas bensiinimoottorisaha. 34,95. Tässä on vielä ilmainen toimitus. Yksi kappale maksaa 34,95, kolme kappaletta saisi 78,64. Ei siinä paljon jää sahalle hinta. Ja kuutiotilavuus 121,6 kuutioa. Ihan järjetön mörk. Ja 6,4 kilowattia teho. Ei helvetti, niin kuin jos... Noin jumalattoman sahan sopi oikeasti alta 35 eurolla, niin voipiko olla totta? Helppo käynnistys, ergonominen käyttö. Helppo käynnistysjärjestelmä Steel Elasto Start. Se nyt on niin kuin, aika selvä juttu, että tämmöistä stiiliä, niin mikä tässä kuvassa on näissä kuvissa. Niin eipä nyt ehkä suota ihan tuohon hintaan sua. Mutta ajatuksena niin kuin se, että jos tuota sais ees niin kuin jonkunlaisen, jos sais oikeasti niin kuin jonkunlaisen tuon kokoisen 121 kuutioisen 6,4 kilowatin sahan tuolla hinto, niin se olisi niin kuin jo minun mielestä suolis. Että emme nyt ehkä ootakka, että sieltä nyt välttämättä stiiliä tullaan. Paino 9,84 kiloa. Tässä ei varmaan tuota laippoa ei ehkä tule mukana. Tässä ei ainakaan lue siitä mitään. Ei välttämättä tule. Mutta siitä huolimatta, jos oikeasti suopi tällä hinnalla tuon 121 kuutioisen sahan, niin ei ole paha kyllä. Katsottahan tätä toista. Se on sama hintainen olevinna McCullokki. Kompakti moottorisaha 14 tuuman terällä. Eli tähän varmaan tullaan sitten laippa mukana. No niin, tässähän luki, että tullaan niin plus ylimääräinen ketju. Eli niin kuin kahdella ketjulla tulisi. Tämä on niin kuin ihan sama systeemi. Yksi kappale 3495 ja kolme kappaletta 7864. Ja ilmainen toimitus. Tässä ei ole sitä mainittu, että minkä kokoinen tämä on tämä saha. Mutta minä se perkele muuten otan ja tilloon tämän kyllä tästä. Tuli mitä tuli. Miepä pistän tuosta, mistä tää pannaan tilauksen. Tuosta ei muuta kuin ostoskorri ja ei oteta vakuutettua toimitusta. Ei muuta kuin menoks vain perkele. No niin, nyt on tilaus tehty. Saapihan nähdä mitä siltä tulla. Minä sieluni silmini niin sen paketin. Se on joku ihan saatanan pieni paketti ja sieltä löytyy joku helvetin pienosmalli moottorisaha. Mutta jos ei veikkaa, ei voi voittaa. Oli vaan niin iso houkutus. 121 kuutioinen moottorisaha alta 35 eurolla. Pakkohan se oli kokeilla.
Mutta nyt jäähän oottamma innolla, että mitä siltä tulloo, tulloko mitä. Se pitäisi vissiin tulla viikossa tai parissa. Viikossa vissiin se tulloo käsittääkseni josta tuolta Euroopasta se saha. Helvetti, miten minä nyt malta ootto? Sinä rupesit sitten ehtoon näille kesken urakan. Perkele, siellä ei lorvita. Toihin siitä!